Akseli! Hei äiti. Nappasin tällaisen mukaan. Kiva. Jätä kengät tähän näin ja tuu peremmälle. Joo. Mä lähetin Heikin ja Fannin tänään Poistin sairaalaan 2 päivän rauhassa. Istu vaan alas. Mä tarjoilen meille. Mä oltiin Heikin kanssa alkuvuodesta Italiassa. Mä sain tämän reseptin sieltä. Ekalla kerralla kun mä tein tätä, niin kaikki tykkäs kovasti. Toivottavasti myös sulle maistuu. Mitä tässä on? Siinä on kanaa, tomaattia, pestoa, buffalo butcher. Mä oon vegaani. No, se taitaakin olla nykyään trendikästä. Joo. Nouki vaan ne kanat siitä pois. Mun arkkitehtitoimistolla menee tällä hetkellä todella hyvin. Me tehtiin just todella rakas diili. Onneksi olkoon. Tosi hyvä. Ei siinä kuule onnesta kyse. 2 vuoden päästä mä aion myydä tämän mun firman niin isolla rahasummalla, että mun tarvitse tehdä enää päivääkään töitä. Mitäs sä oot opiskellut? Sä valmistuit muutama vuosi sitten lukiosta. Joo, niin valmistuin. Sitten on tosi pitkä aika, tai ainakin siltä tuntuu. Mitäs sen jälkeen? Olin töissä ja opiskelin vähän aikaa kansan. Meidän Fanni muuten pääsi oikeikseen. Isä sai muuten uuden työpaikan erityisopettajana. Se tekee edelleen niitä opehommia. Joo, se oli siinä samassa paikassa tosi pitkään, mutta se sai nyt uuden... Sinne oikeikseen on muuten niin vaikea päästä. Meidän Fanni se luki vaan koko kevään niihin pääsykokeisiin. Niin, mitä sä nyt siis opiskelitkaan?
Mä opiskelin kansanopistossa maalausta. Ja mulla olisi unelma, jos voisin työllistyä taidemaalajaksi. Se on kyllä niin brutaali ammatti. Siis siinä pitäisi olla niin lahjakas ja hyvä, että siitä jäisi jotain edes niin kuin rahaa käteen. No, harrastuksena ihan hyvä, mutta ammattina en tiedä. Mä näin Facebookissa, että sulla on tyttöystävä. En nyt vaan kuollaksenikaan muista, että mikä hänen nimensä on. Miten täällä menee? Valo. Me erottiin jonkin aikaa sitten. Valo. Harmi. Mä voisin käydä röökille. Akseli, mä oon vähän huolissani sinusta. Saatana huolissaan musta. Miten sä kehtaat sanoa, että sä oot huolissas musta? Siis mitä sä tarkoitat? Miten sä kehtaat moralisoida mua jostain röökaamisesta? Mä en oo enää 12-vuotias. Sä et oo laittanut mulle viestiä 5 vuoteen. Sä et tunne mua yhtään. Sä kutsuit mut tänne, mitä mä arvostan. Mut sun täytyy, Elina, äiti, ymmärtää, että sulla ei ole oikeutta olla huolissaan musta. Kun sä lähdit, niin musta tuntuu, että sä ymmärsit mut aivan väärin. Mä lähdin, koska sä olit paskaa äiti. Mä lähdin, koska sä et antanut mulle mitään muuta vaihtoehtoa. Sä lähdit, koska sä olit heikko. Sä, Akseli, juoksit sun isäsi luokse, koska sä et pystynyt olemaan sun epämukavuusalueella. Mä olin tiukka äiti, koska mä rakastin sua.
Sä lukitsit mut mun huoneeseen. Sä syytit mua kaikesta. Sä et antanut mun olla minä. Mä olin lapsi. Ja sä olit aikuinen. Sä menit naimisiin Heikin kanssa ja annoit sen vittu manipuloida sua. Sä olit se heikko, kun sä et uskaltanut panna vastaan sille manipuloivalle, kontrolloivalle paskalle. Sä muutuit. Ja sä et rakasta mua. Mä en tiedä, miksi sä hankit lapsia, jos sä et voi antaa niille aikaa, rakkautta tai empatiaa. Mä tiedän, että sulla oli hirveä lapsuus, mutta se ei oikeuttanut sua aiheuttamaan sellaista mullekin. Onko Akseli nyt käynyt niin, että se sun terapia on aiheuttanut sen, että sä syytät kaikesta minua? Sä muistat sun lapsuuden aivan väärin. Sä olit lapsena jo aivan liian herkkä ja nähtävästi sä oot sitä vieläkin. Ja se aiheuttaa sen, että sä muistat ja koet kaikki tunteet ja asiat suhteettoman suurina. Isompina kuin mitä ne todellisuudessa onkaan. Mä menin 15-vuotiaan koulupsykologille, koska mä olin itsetuhonnut. Mun aivot ei voinut käsittää sitä, miten mun oma äiti voisi tehdä mulle niin. Mä sairastan masennusta ja mä oon paska ihmissuhteissa, koska mä pelkään, että ne jättää mut. Mä erosin mun kumppanin kanssa, koska mä en uskalla päästä ketään lähelle. Ja se on sun syytä. Mä tiedän, että tää menee. Mä halusin antaa sulle mahdollisuuden, mutta sä et oo muuttunut yhtään. Ja elän, miten mun peili olettaa mun pystyvän. Kaikki äänet on niin teräviä, et ne lävistää mun silmät, korvat ja suu. Tervehdin sua kerran ja kuulun itse vaihdan. Vastaan, että väsyttää ja horroksien palaa. Onneksi kysymyksiini vastattiin osittain. Vuosia odotin, oven kahvaa revin ja koputin.